kuitenkin tehtävissä sen maadinenkin on hyvinkin lähellä. Pitäis vaikka malttaa odottaa kavereita hättiin tuossa hississä tosi hyvin. Köpeillä yksin olla päässyt, kun mennään yllättämään alun. Siitä ensinnäkään ollut tietoa aeria, eli on kuitenkin edelleen vielä aina. Päällä valmiina maari pääsee kuitenkin kylkeen ja jää Sari lopulta yksin jäljelle. Se on jälleen nyt se maaginen suora pläntti sitten. Siellä on vaan tällä kertaa muutama kaveri antamassa vastaan Snny avaa, kun löytää Stykon ensimmäisenä. Siellä on purku kiinni tällä hetkellä, sieltä lähtee naputtamaan lisää. Ei jos kuitenkaan maade, niin lopputunen laukaus menee perin. Eikä sitä itse tällä hetkellä pureta paikalle, ne kuolee, jos Snny löytää vielä kristallin. 14-10, siis